hyvät ihmiset, tervetuloa tähän. Tämä on uskontojen ja katsomuksen viikon, joka on YK julistama yksi tilaisuus. Sen teema on tällä kertaa hashtag puhu dialogia. Siksi me tässäkään aiheessa valtion ja kirkon suhteessa emme pyri yhteiseen lopputulokseen, vaan kuuntelemme toisiamme, saamme siitä ajatuksia ja jatkamme sitten siitä eteenpäin. Meillä on tänä iltana täällä varsinaisena puhujana, joka kertoo, minkälainen tilanne on nyt ja ehkä myös vähän siitä, miten tähän on tultu. Sieltä selvästä kirkon ja valtion yhteydestä vähän kauemmaksi toisistamme. Täällä on teologian tohtori ja hallintotieteiden maisteri, että hänellä on hyvin monipuolinen koulutus, Leena Sorsa. Hän on tällä hetkellä seurakuntapastori ja Tampereen hiippakunnan pappisasessori, että tehtäviä on. Hän on myös ollut kirkon tutkimuskeskuksessa pitkään ja tutkinut myös tätä asiaa, ilmeisesti tutkii erilaisia asioita yhä edelleen. Olemme kovin iloisia, että sieltä kaukaa Hämeestä asti tulit tänne meille tästä asiasta puhumaan. Sitten täällä on kommenttipuheenvuoroja. Jyri Komulainen on piispainkokouksen sihteeri, hänkin teologian tohtori ja on vähän yhteyksiä tuonne yliopistolle, kun siellä dosenttina on yksi näistä kaiken maailman dosenteista. Sitten on Tuomas Kurttila, joka on filosofian ja teologian maisteri. Ja huomasin tuossa vuoden vaihteessa, että hän otti kantaa näihin asioihin tuolla sosiaalisessa mediassa ja iskinpä heti kiinni. Satu Honkala on opetushallituksen opetusneuvos ja hänen pääalueenaan toivon mukaan on elämänkatsomustieto siellä, että hän joutuu näihin asioihin sitten aika paljon perehtymään laajemminkin. Ja sitten on toisen järjestävän osapuolen pääsihteeri Esa Ylikoski. Esa kovasti kärsii siitä, että on aina viimeisenä tuolla aakkosjärjestyksessä. Nyt tämä oli ihan kohteliaisuuskin, kun olet toisen järjestävän osapuolen edustaja. Ja minä olen Humanistiliiton puheenjohtaja Irma Peikonen. Hei vaan. Siinä tulikin oikeastaan esittely, kuka minä olen. Mun taustani on silloin, kun mä lähdin opiskelemaan teologiaa jo aika pitkä aika sitten, niin mua kiinnosti kirkon ja valtion suhteet ja sitten gradussa mä tutkin kirkon julkisoikeudellista asemaa. Sitten vähitellen näissä tohtorin tutkintoa tehdessä, niin sitten uskonnonvapauden ja kirkon ja valtion suhteisiin tartui enemmän. Ja nämä muutamat vuodet vain kirkon tutkimuskeskuksessa, niin sitten mä tutkin kirkon ja valtion suhteiden muutospaineita ja semmoista, mikä on uskontojen paikka julkisessa tilassa. Ja nyt siis se täyspäiväisesti Lempäässä seurakuntapastorina ja sitten näissä asessorin hommissa, että juuri nyt en kyllä ehdi tehdä oikeastaan tutkimusta. Tämä kuulostaa mulle kyllä aika raskalta, mutta kuulostaako tämä pahalta teille? Meille hyvä. No niin, sitten tällä mennään. Kun mä rupesin kirjoittamaan tai ajattelemaan tätä tilaisuutta, niin mun vastaan tuli sosiaalisessa mediassa tällainen lause. When we are not hungry for justice, it's usually because we are too full with privilege. Tässä on jotakin näkökulmia, jotka liittyy myös mun mielestä tämän päivän teemaan ja ehkä siinä oleviin kipuihinkin. Mä nimittäin väittäisin, että kirkon ja valtion suhde on jollakin tavalla semmoinen tabu meidän, ehkä kirkossa tai yhteiskunnassa. Ja ajattelen, että silti siitä haluttaisiin puhua, mutta ihan emme osaa siitä puhua. Enkä väitä, että itse osaisin. Okei, hyvin, mutta tässähän sitä yritetään. Mutta että jos
jos mun aavistus tästä on yhtään totta, niin sitä tärkeämpää on, että tällä viikolla, yhteisymmärryksen viikolla, me puhutaan tästäkin aiheesta. Ja mä oon oikein iloinen, että minut kutsuttiin tähän. Kiitos. No, kun puhun tänään kirkkojen ja valtion suhteista, niin pääsääntöisesti puhun siis Suomen evankelis-luterilaisesta kirkosta, ja kun puhun valtiosta, niin sitten puhun Suomen valtiosta. Tällainen suhde on aina uniikki. Se on aina väistämättä rakentunut historiassa ja siinä maassa ja kulttuurissa niiden ihmisten piirissä, missä ollaan, ja sen takia meidän järjestelmää ei voi niin kuin siirtää toiselle puolelle maailmaa sellaisena, eikä mitään järjestelmää ottaa tänne. Ja samalla tavalla tätä suhdetta ei jotenkään voi tulkita tyhjiössä tai jotenkin niin kuin pelkästään teoreettisesti, vaan siinä on hirveän monia puolia, mutta se ei niin kuin tee tätä asiaa silti tyhjäksi, että sen kirkon ja valtion suhdetta jotenkin avoimesti voitaisiin penkoa tai pohtia. Mutta siis samalla tämä kertoo sen, että kun se on uniikki se suhde, niin se järjestelmä ei ole täydellinen. Se ei ole sitä yksilöiden, ei kirkon, ei valtion, eikä muiden uskonnollisten tai katsomuksellisten yhteisöjen näkökulmasta. Erilaiset intressit ja toiveet, minkälainen kirkon ja valtion suhde pitäisi olla, niin ne vaihtelee. Mutta mä ajattelin kuitenkin, että tämän maailman muutoksen kiihtymisen myötä ja suomalaisen uskonnollisen kentän muuttuessa on niin kuin olennaista miettiä, mitä kirkon ja valtion suhde voisi olla tulevaisuudessa. Siinä keskeiläisiä näkökulmia minun mielestä on uskonnonvapaus. Ja toinen lähtökohta, joka nousee tässä ajassa aivan erityisesti, on yhdenvertaisuus. Mutta se, mikä olisi paras muutoksen suunta, niin ei ole mitenkään selvää, että jonkinlainen kompromissi on aina niin kuin kyseessä. Kirkon ja valtion suhdetta voi tarkastella monesta eri näkökulmasta. Yksi on tämmöinen institutionaalinen näkökulma, että miten kirkko suhteutuu valtionlakiin tai verotukseen tai hallintoon jotenkin. Mutta yksi näkökulma voisi olla esimerkiksi kirkon kulttuurinen vaikutus tai kirkon edustama kristinuskon kulttuurinen vaikutus. Se olisi tämän uskonnonopetuskeskustelun kannalta hyvin hedelmällinen, mutta siitä en tänään paljon puhu. Sitten me voitaisiin puhua vaikka arvovaikutuksesta, se mikä kristinuskon arvovaikutus on tässä yhteiskunnassa. Sekin linkkiytyy valtion suhteeseen, mutta näitä kysymyksiä on monia. Mutta tänään mä pikkusen puhun noista institutionaalisen suhteen kysymyksistä. Ja pohdin varsinkin lopuksi sitä, että mitä valtio odottaa meiltä, siis sekä kirkolta että muilta uskonnollisilta ja katsomuksellisilta yhteisöiltä. Mutta ihan aluksi mä kuvaan, ja valitettavasti aika pitkästi, kirkon ja valtion suhteen semmoisen perusajatuksen Suomessa. Siinä on kysymys neutraliteetin tulkinnoista ja siitä, miten tämä tulkinta heijastuu koko yhteiskunnassa. Mutta ihan lyhyesti palaan historiaan, ihan lyhyesti. Me tiedetään, että kirkolla on ollut tämmöinen vuosisadalta tämmöinen valtiokirkkomalli, joka sitten 1860-luvulla alkoi purkautua. Ja oikeastaan ratkaisivat kysymykset tuli sitten itsenäisyyden alkuvaiheissa 1918 hallitusmuodosta ja 1923 uskonnonvapauslaista. Ne oli sellaiset niin kuin tärkeät kohdat, jotka muutti sitten tätä kysymystä. Ja näiden myötä, siis hallitusmuodon myötä erityisesti, valtio ei ottanut enää niin kuin tavallaan uskonnollista kantaa. Suomen valtio on tunnustuksellisesti neutraali. Ja sitten tämä uskonnonvapauslaki antoi mahdollisuuden olla kuulla tai olla kuulumatta kirkkoon ja muihin uskonnollisiin yhdyskuntiin. Mutta itsenäisyyden alkuvaiheista jäi silti kirkon ja valtion suhteisiin monia sellaisia tiiviin valtion suhteen valtiokirkko-sävyä heijastavia tapoja ja perinteitä.
Niitä on matkan varrella moniakin purettu. Yksi esimerkki on vaikka vuonna 2000, kun piispojen nimitysoikeus siirtyi presidentiltä kirkolle. Mutta tätä polkua on siis tehty koko matkan ajan. Mutta yhä voi sanoa, että joitakin kirkon erityisasemaa heijastavia piirteitä kirkon ja valtion suhteessa on. Siis siitä, että kirkolla on tietynlainen erityisasema Suomen valtiossa tai yhteiskunnassa. Sanoin, että Suomen valtio on tunnustuksellisesti neutraali. Ja miten tätä neutraliteettia on sitten tulkittu suomalaisessa kontekstissa? On oikeastaan kaksi tapaa ajatella tätä neutraliteettia, mutta ne on nyt, tässä nyt, miten esitän, niin ne on tämmöiset puhtaaksi viljelyt, eli ei olla oikeastaan näissä ääripäissä, vaan on monta sävyä tässä matkan varrella. Mutta niin kuin tämän kärjistetysti voisi sanoa, että on olemassa tämmöinen eksklusiivinen neutraliteetti ja sitten inklusiivinen neutraliteetti. Ja yhteistä näille on ajatus siitä, siis yhteistä on se, että valtio ei asetu minkään uskonnon tai katsomuksen puolelle muita vastaan. Merkittävää on kuitenkin tavallaan ne näkemykset siitä, että mitä seurauksia näillä neutraliteetin tulkinnoilla on uskontojen ja katsomusten näkymiseen yhteiskunnassa, siihen mitä ne vaikuttaa yhteiskunnassa. Jos puhutaan tästä eksklusiivisesta, siis tämmöistä poissulkevasta, mä en tiedä oikein, sille ei ole ihan hirmu hyvää sanaa, mutta vähän semmoista poissulkevasta neutraliteetista, niin sen tarkoitus, tai sen niin kuin ydinajatus on se, että uskonnot ja katsomukset ei saa merkittävää tai näkyvää paikkaa niin kuin julkisessa tilassa. On tietyllä tavalla, jos ajattelee, heijastelee sitä kirkon ja valtion suhteeseen, niin on kyse tämmöisestä etäisyydestä, ehkä jopa välinpitämättömyydestä puolin ja toisin, niin että kumpikaan ei lähteä sen tarvitse toistaa niin kuin tehtävänsä hoitamiseen. Ei ole mitään erityistä tarvetta niin kuin kirkon tai valtion tässä tulkinnassa niin kuin tehdä yhteistyötä tai oikeastaan tarvitsee kuunnella toisen mielipidettä. Voimakkaammassa tulkinnassa siis on kyse aika jyrkästä rajanvedosta kirkon ja valtion tai uskontojen katsomusten ja valtion kesken. Tämän linjan voi sanoa antavan vapautta, uskonnon vapautta kirkolle oman toimintansa järjestämiseen. Näin se siis aivan hyvin voi perustella, että se tukee uskonnon vapautta. Ja se voi myös katsoa pitävän niin kuin valtion uskonnollisista vaikutteista silleen puhtaana, että valtio myös saa toteuttaa niin kuin omaa tehtävänsä uskonnollisista vaikutteista niin kuin vapaana ja sen katsotaan niin kuin tukeva yhdenvertaisuutta uskontojen ja katsomusten kesken. Tästä vähäsen siitä eksklusiivisesta neutraliteetista ja sitten tästä toisesta, eli inklusiivisesta, vähän niin kuin sisäänsä sulkevasta. Ja sen ajatus on siis, että se uskonnot ja katsomukset kutsutaan niin kuin yhteistyöhön lähelle, tekemään yhteistyötä valtion kanssa ja semmoiseen niin kuin näkyvään asemaan julkisessa tilassa. Sen ajatus on, että uskonnot ja katsomukset on merkittävässä roolissa myös vaikuttamassa demokratiaan ja kansalaisyhteiskunnassa ja osa moniarvoisuutta ja monimuotoisuutta. Ja näin sen katsotaan tämän tulkinnan edistävä uskonnonvapautta ja yhdenvertaisuutta. Nämä molemmat tulkintatavat on nähtävissä myös suomalaisessa keskustelussa. Näiden kahden tulkintatavan ymmärtämisestä on lopulta kysymys, kun me tarkastellaan tätä suomalaistakin järjestelmää. Molempien yhteinen tahto on yhdenvertaisuus ja uskonnonvapaus, mutta ne erilaisista lähestymiskulmista tulee katsomaan sitä, että mikä olisi niin kuin parasta yhteiskunnallisessa toiminnassa. Suomessa tällä
tunnustuksellisella neutraliteetilla ei ole vuosisadan aikana tarkoitettu sellaista neutraliteettia, joka rakentaisi tätä etäisyyttä. Eli meillä on ollut vahva tämmöinen inklusiivisen tulkintatavan perinne. Ja oikeastaan tällä hetkellä se on myös se, mitä eurooppalaisten tutkimusten mukaan suositellaan eurooppalaisiin maihin, kun ne pohtii kysymyksiä tästä tavallaan uskonnollisen kentän muutoksesta tai moniarvoisuuden hyväksymisestä tai sen näkymisestä tai vaikkapa huivien mahdollisuudesta, siis uskonnollisten huivien mahdollisuudesta julkisessa tilassa. Ja oikeastaan mä ajattelen, että meidän järjestelmä on monella tavalla ihan hyvä. Meillä on ihan hyvää pohjaa, mutta se ei silti tarkoita sitä, että meillä voisi olla kysymyksiä, jotka ansaitsee päivittämistä. Kun tämä tunnustuksellinen neutraliteetti tuli silloin 100 vuotta sitten vähän yli Suomeen osaksi meidän linjaa, niin se oli tietysti kirkon kannalta pelottavaa. Siinä oli kysymys, että miten tätä neutraliteettia tulkitaan. Tietysti se oli kirkolle oma historiansa pohjalta muutoksen aika. Mutta mä ajattelen, että tämä on ollut lopulta niin kuin kirkon kannalta varsin sellainen niin kuin hyvä, tavallaan semmoinen hyvä perusta, jolle rakentaa. Se on ottanut kirkon kannalta huomioon uskonnonvapauden ja silti valtion ja kirkon tehtäväkenttien erottamisen. Eli näin kirkko on saanut kyllä vapautta hoitaa omaa tonttia, omaa tehtävänsä ja esimerkiksi sitä, että luterilaisen niin kuin uskon kautta meillä on semmoinen ajatus, että pitää niin kuin tehdä hyvää myös yhteiskuntaa ja silloin kirkko on saanut toteuttaa tämmöisiä asioita, mikä on ollut kirkolle tärkeää niin tässä Suomen maassa. Ajattelen vaikka nyt diakoniatyötä ja kasvatustyötä. Mutta ehkä semmoinen eniten närää aiheuttanut, historiassa nyt tässä meidän tilanteessa närää aiheuttanut asia on tämä yhdenvertaisuus ja sen toteutuminen. Aina se ei ollut ehkä aina samalla tavalla niin kuin ongelmallista, jos ajatellaan aikaa, jolloin vaikka 97% suomalaisista kuuluu luterilaiseen kirkkoon. Mutta tämän uskonnollisen ja katsomuksellisen monimuotoisuuden myötä se näyttäytyy kyllä ongelmallisempana. Ja mä ajattelen, että yhteisen pöydän ääreen olisikin mentävä juuri näistä kysymyksistä. Mitä se yhdenvertaisuus on? Millaiset rakenteet eri uskonnollisilla ja katsomuksellisilla yhteisöillä on suhteessa valtioon? Onko jotain sellaisia, joita toivotaan, toiset saa, toiset ei? Ja mitä seurauksia näillä asioilla on? Nämä olisivat sellaisia kysymyksiä, joita minun mielestä niin kuin pitäisi keskustella yhdessä. No, koko yhteiskunnan kannalta on merkityksellistä se, minkälaisen neutraliteetin valtio linjaa suhteessa uskontojen ja katsomusten näkymiseen yhteiskunnassa nyt ja tulevaisuudessa. Minä toivon valtiolta, että valtio vahvemmin linjaisi sen, mitä valtion taholta odotetaan ja katsotaan näiden asioiden olevan niin, ettei yksittäiset virkamiehet sitä tee. Vaan valtiossa olisi jonkinlainen niin kuin yhtenäinen linja, miten näitä asioita rakennetaan. Tässä eksklusiivisessa neutraliteetissa ajatus on, että uskonto ja katsomus tai vakaumus kuuluvat sillä tavalla ihmisen omaan elinpiiriin, ettei yhteisön siis tai yhteiskunnan tarvitse jokaiseen tavallaan ihmisen toiveeseen niin kuin joustaa. Esimerkiksi jos ihminen viettää omasta vakaumustaan käsin jotakin juhlapäiviä tai noudattaa ruokavaliota tai haluaa uskonnollista pukeutumista käyttää, niin tavallaan se on semmoista ihmisen oman elinpiirin asia, mutta että ikään kuin valtiosta ei tarvitse löytyä semmoista jokaiselle erikseen etsittävää tapaa, miten nämä voisi toteutua. Ja ajatus on se, että niin kuin yhdenvertaisuutta tukee se,
että näitä tämmöisiä erityispiirteitä vähän niin vähennetään julkisessa tilassa, vaikka ne saa siis elää siellä ihmisen omassa elinpiirissä ja kuinka runsaasti tahansa. Mutta tämän linjauksen ongelma on se, että se tukee erityisesti sellaisia uskontoperinteitä ja katsomuksia, joiden noudattaminen ei näy perinteissä tai tapakulttuurissa vahvasti tai vaatetuksissa tai ruokavaliossa, pyhäpäivissä ja rukoushetkissä. Eli ne, joiden uskonto tai vakaumuksesta nousee näitä, niin he ikään kuin joutuvat himmaamaan omaa elämäänsä eri tavalla kuin he, joiden perinteistä ei semmoisia toiveita tai vaatimuksia tai odotuksia tai tapoja tule. Eli tämä eksklusiivisen neutraliteetin ongelma on siinä, että se nappaa kiinni vähemmistöjen oikeuksiin. Vähemmistöt joutuu hyvin helposti vaientamaan erityispiirteitään soveltuakseen yhteiskuntaan. Aina silloin, kun ihmisen etnistä, taustaa tai kieltä, uskontoa tai sukupuolta ryhdytään jotenkin muokkaamaan niin, että ihminen sopeutuisi yhteiskuntaan, niin silloin ollaan tosi vaarallisella tiellä. Vähemmistöt joutuu väistämättä silmätikuiksi. Viikko sitten vietimme Auschwitzin vapautumisen 75-vuotispäivää. Ja samana päivänä Turun synagogan seinää ammuttiin punaisia väripanoksia. Vaino, joka kohdistuu uskontoon tai katsomukseen, ihmisen vakaumukseen, se on meillä Suomessakin ihan hirveän lähellä. Sen takia mä ajattelen, että pitää olla erityisesti nähdä vaivaa siihen, että vähemmistöillä on oikeus näkyä ja vaikuttaa tasavertaisesti meidän yhteiskunnassa. No, tämä inklusiivinen neutraliteetti taas sitten edellyttää meillä sopeutumista erilaisuuden läsnäoloon, erilaisuuden näkymiseen, siihenkin, että meidän lapset näkevät ja kuulevat erilaisia uskonnollisia ja katsomuksellisia perinteitä ja tapoja. Neutraliteetti hyväksyy senkin, että arvoja ja ratkaisuja perustellaan omasta vakaumuksesta käsin. Sen, että elämää eletään omasta vakaumuksesta käsin ja noudatetaan näitä vaikka nyt uskonnollisen pukeutumisen perinteitä. Tämä inklusiivinen tulkintatapa kuitenkin etsii niitä tapoja, joilla erilaisia elämänmuotoja voitaisiin elää yhdessä toisia kunnioittain, eikä niin, että näitä tapoja tarvitsisi piilottaa. Tässä kohdassa sanon kuitenkin, että tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että esimerkiksi demokraattisessa oikeusvaltiossa lähtökohtaisesti hyväksyttäisi omaa lainsäädäntöä valtion lainsäädännön ylitse. Eli tässä inklusiivisessakin tulkinnassa on pakko keskustella, yhdessä pohtia rajoja, joita tulee pohdittavaksi, kun on kyse uskontojen katsomusten suhteesta valtioon. Lyhyesti tässä vaiheessa sanon niitä, mitä minä olen ajatellut kirkon ja valtion suhteesta tulevaisuudessa. Onko mä kauheasti myöhässä? Olen mä pyhännyt aika pitkään. Sä katsoit hienosti kirkkoa. Mä hahmottelin kolme linjaa, joita voisi olla kirkon ja valtion suhde tulevaisuudessa, mutta en osaa sanoa, onko se kolme vai olisiko se kahdeksan tai mikä olisi se oikea. Näistä mikään ei ole puhtaaksi viljelty, mutta minä linjasin näihin kolmeen. Mä ajattelin, että ensimmäinen linja voisi olla se, että kirkko säilyttää nykyisen kaltaisen suhteensa valtioon. Se tarkoittaa sitä, että siinä on vähän semmoinen valtiokirkollinen erityisasemaansa nojaava leima. Ja tämän taustalla on siis perinteinen enemmistöasema ja se perinteinen rooli, joka luterilaisella kirkolla on ollut Suomessa. No, tällä voidaan varmaan mennä jonkin aikaa, mutta
68% suomalaisista kuuluu tänä päivänä kirkkoon ja muutama vuosikymmen sitten se oli jotakin ihan muuta. Miten kauan tällainen järjestelmä voi nojata enemmistöasemaan? Ehkä ei kovin kauaa. Ajattelen, että tämä voi mennä muutaman ajan, mutta kirkon ja valtion suhteisiin on väistämättä tässä muuttuvassa tilanteessa tulossa muutoksia. No toinen linja, jos ei ihan haluta säilyttää ihan sellaisenaan, niin voisi olla tämmöinen kirkon ja valtion yhteistyön säilyttämisen linja. Eli jotakin asioita voidaan niin kuin sopia, mitä tehdään yhdessä, tai kirkko vastaa vaikka hautaustoimesta, jos valtio niin toivoo, ja se on kirkon kannalta jotenkin järjellistä, niin tämmöisiä sopimuksen varaisesti voidaan esimerkiksi tehdä kirkon ja valtion yhteistyötä. Mutta tässä taustalla olisi kuitenkin siirtymä siihen, että jonkinlaiseen yhdenvertaisuutta rakentavaa järjestelmään Suomessa niin, että esimerkiksi uskonnot ja uskonnolliset yhdyskunnat ja katsomukselliset yhteisöt voi jotenkin toivoa, minkälainen niiden suhde olisi valtioon niin, että julkisoikeudellista asemaa esimerkiksi auttamatta saa vain jotkut ja toiset jää sen ulkopuolelle, jos se on se, mitä he toivoisivat. Tämä voisi olla esimerkiksi myös taloudellisessa tässä verotusoikeus tai muussa rakenteessa semmoinen, että yhdessä mietittäisiin, että tämä olisi niin kaikille avoin järjestelmä. Ja sitten kolmas olisi ihan siis selkeästi tämmöinen, että kirkolla olisi tämmöinen yhdistysoikeudellinen asema. Tarkoittaa selkeää irrottautumista näistä niin valtion lainsäädännöllisestä rakenteesta tai taloudessa verotusoikeus päättyy. Sillä on merkittävät seuraukset myös kirkon tilanteeseen, mutta jos ajattelee vaikka tätä taloudellista, mutta siis se olisi yksi polku, mitä kulkea. Näissä kaikissa on niin kuin omat hyvät ja huonot puolensa. Et jonkinlainen kompromissi on niin kuin aina edessä, mutta täytyy sanoa itse. Mä en tuossa sano, mitä mä noista nyt. Kaikissa on hyvät ja huonot puolensa. Mä oon itse kokenut viime aikoina niin kuin yllättäen kovin tärkeäksi sen, mikä vaikutusvalta valtiolla on kirkkoon, se siinä, mikä liittyy kirkon hallinnon ja talouden läpinäkyvyyteen. Mä ajattelen esimerkiksi, että yhdenvertaisuus ja tasa-arvo on sellaisia asioita, että valtion suoja tukee niitä kirkossa tänään enemmän kuin osasin koskaan aavistaa. Jos kirkko ei olisi tavallaan valtion lain alla niin vahvasti näissä asioissa, niin voisi olla, että kirkko niin kuin sulkeutuisi sisäänpäin tavalla, joka ei olisi minun mielestä kirkolle hedelmällinen. Mutta joka tapauksessa, mikä sitten tulevaisuus onkaan, niin mä ajattelen, että niitä pitää keskustella yhdessä niin, että kaikkien sitä toivovien näkökulmat tulisi huomioiduksi. No ihan lopuksi, mutta en ole vielä lopettamassa. Mä oon varmaan ylittänyt aikani ihan mahdottomasti. Mutta mitä valtio odottaa meiltä? Uskonnollisilta ja katsomuksellisilta yhteisöiltä. Niiden vaikutusvalta yhteiskunnassa ei nimittäin ole mitätön. Mutta valtio, joka pyrkii turvaamaan vapautta ja tarjoaa myös palvelua ja jossain mielessä myös taloudellista tukeaan, niin se myös saa odottaa jotain uskonnoilta ja uskonnollisilta ja katsomuksellisilta yhteisöiltä. No, mä ajattelen, että ensimmäinen, mitä valtio odottaa meiltä, on ihmisoikeuksien turvaaminen. Minkään uskonnollisen tai katsomuksellisen aatteen, opin, ideologian taakse ei voi piilottaa väärinkäytöksiä, ei hyväksikäyttöä, ei epärehellisyyttä. Eli tämä vastuu silloin, kun valtio tukee meitä ja tarjoaa mahdollisuuden vakaumuksen vapauteen, niin silloin meidän
tärkeä tehtävä on turvata sitä samaa vapautta myös muille. Siis myös heille, jotka ajattelee eri tavoin, uskoo eri tavoin kuin me. Eli tämä ei voi saada oikeuksia vain itselleen ilman, että turvaisi niitä toisille. Samalla mä haluan sanoa uskonnonvapaudesta sen, että se ei ole koskaan rajaton oikeus. Vaan uskonnonvapaudella on aina rajansa. Sen takia mä tavallaan ajattelen valtiolta, että valtion pitää myös tarkkaan pohtia, mitä se uskonnonvapaus merkitsee. Ja tietenkin ymmärtänyt tilanteet, jos perustellaan, että tämä kuuluu meidän uskontoon, me voidaan tehdä mitä tahansa. Eihän niin voi olla. Aina on rajat. Ja valtio on lopulta se, joka linjaa niitä rajoja. Sen takia näistä asioista yhdessä keskusteleminen niin kuin meidän kesken ja valtion edustajien kanssa olisi kauhean tärkeää. No, siis tätä valtio odottaa meiltä ihmisoikeuksien turvaamista. Toiseksi varmastikin odottaa meiltä lain ja järjestyksen tukemista. Erityisesti tilanteessa, jossa tämmöinen meidän systeemi rakentuu aidosti oikeusjärjestykselle, demokratialle, niin valtio varmasti voi silloin odottaa myös yhteisöiltään, sen sisällä toimivilta yhteisöiltä lain noudattamista. On tietysti kysymys silloin, että jos ajattelette jotakin maata, jossa ei ole oikeus ei toteudu ja vallankäyttökin on niin kuin vääristynyttä, niin silloin uskonnollisten ja katsomuksellisten yhteisöjen niin kuin painoarvo voi olla merkittävä siinä, että ne asettuu niin kuin vastustamaan kriittisiksi ääniksi. Ja sitä mekin saadaan olla, mutta mä ajattelen, että pääsääntöisesti tällaisessa järjestelmässä meidän pitää tukea sen järjestelmän kautta niin kuin vaikuttamista, jos katsotaankin, että on jotain asioita, joita yhteiskunnassa pitäisi muuttaa toiseksi. No sitten mä ajattelen, että valtio saa kyllä odottaa lain noudattamista silloin, kun valtio antaa jotakin tehtäviä meille. Ajattelen tällä hetkellä, mä itse kun mä oon siinä toisessa tutkinnossa tutkinut tavallaan oikeutta ja lakia, niin nämä kysymykset on ollut mulle sen takia läheisiä. Ja mä oon ajatellut tätä tämänhetkistä tilannetta kirkossa, jossa kirkko tekee valtion tehtävää, eli vihkimisoikeutta, mutta ei tee sitä valtion lain mukaan syrjimättä. Niin minusta siinä on niinku se kysymys, että onko se niinku uskonnonvapauden sisällä enää. Eli kun on kyse valtion tehtävästä vihkimisestä, niin missä menee se uskonnonvapauden raja, että sitä voi toteuttaa toisin kuin valtio on linjannut. No sitten vielä viimeinen näkökulma on ehkä se tärkein. Uskonto ja katsomusten aivan erityinen tehtävä on yhteiskuntarauhan tukeminen. Kaikkien meidän yhteisöjen piirissä on aina ollut ja on yhä kiihkoa ja ääriajattelua, jotka voi olla vaarassa saada niin kuin ongelmia aikaan. Vakaumus on nimittäin todella syvä ihmiseen vaikuttava asia. Mutta jos se saa niin kuin tämmöisiä ääripiirteitä tai fundamentalismia, niin siinä on ongelmansa. Mutta me voidaan olla rakentamassa yhteiskuntarauhaa, pitää huoli siitä, että semmoiset äänet niin kuin ei saa bensaa liekkeihin meidän uskonnollisten ja katsomuksellisten yhteisöjen piirissä. Että silloinkin kun ajatellaan eri tavalla, niin pitäisi rakentavasti yrittää puhua dialogia. On tietenkin niin, että yhteisöt ei pysty valvomaan jokaisen yksilönsä toimenpiteitä, mutta me voidaan olla rakentamassa yhdessä valtion kanssa sellaista niin kuin, tavallaan avoimuutta. Että jos jotakin ongelmia jostakin löytyy, niin että niitä voitaisiin niin kuin, löytää ja vähän niin kuin hoitaa, eikä painaa maan alle. Vaikuttavuus ja näkyvyys, ne tuo aina vastuun
Ja mä ajattelen, että tämä on sitä inklusiivisen neutraliteetin ajatusta. Mutta se yhteinen vastuunkanto on koko yhteiskunnan rakentamista. Dialogi rakentuu parhaiten niin, että me kuuntelemme toisiamme ja puhumme toistemme kanssa asioista, jotka ehkä hiertääkin. Ymmärrys niistä toisen näkökulmista voi sitä myöden vain vahvistua. Ja kun me tiedämme, miten tärkeää yhdenvertaisuus ja uskonnonvapaus on meille itse kullekin, samalla me ymmärrämme, että sen turvaaminen toiselle ihmiselle on ihan yhtä tärkeää. When we are not hungry for justice, it's usually because we are too full with privilege. Jos uskonnonvapautta tai yhdenvertaisuutta ei voida taata kaikille, niin niitä ei ole kyllä silloin kenelläkään. Silloin kun mä lähdin uskonnonvapauden tutkimuksen maailmaan, niin mun professori sanoi mulle ohjeen, että mä en muista mitään muita hänen ohjeitaan, mutta yhden hän sanoi mulle. Enemmistön on aina puolustettava vähemmistöjä. Enemmistön on aina puolustettava vähemmistöjä. Ja mä ajattelen, että se on ollut erittäin kestävä ajatus ja mä pidän sen elämässäni toivottavasti loppuun saakka sydämessä. Ja ajattelen, että siinä on myös yhteiskuntarauhan avaimet. Siinä minun. Kiitos.